Meillä on vanhustyötä, lapsityötä ja puheviestintää. Ja meillä on oikeasti aika paljon muutakin, mutta tänään on vain noita kolmia. Meillä on siis kohta ryhmäkeskustelu ja nyt se on lasten kirjoista ja pitää nyt vähän etsiä tietoa, kun mä en oikein tiedä niistä mitään. Ja pitäisi kohta 15 minuuttia keskustella niistä ja meitä arvioidaan. Otettiin niinku eri kirjojakin mukaan ja just se, että kaikki kuunteli hyvin toisiaan. Tai alkuperäisenä, että voi vitsi, että niinku lasten kirjoittaa, että niinku, et ei pitkä yhtään mitään mieleen, mutta sitten kun alkoi puhua, niin pystytään. Joo, niin meillä oli äsken just ruokailu ja tässä meillä on nyt tunti vapaata ja mä teen terveystiedon esitelmää ja seuraavalla tunnilla meillä on lapsityötä. Kaikki pienet sillit marssi eteenpäin. Elikkä meillä on vanhustyötä nyt, mutta meidän ope ei ole paikalla, niin me tehdään tämmöisiä ryhmätöitä. Mitä te katsotte? Vlogeja täällä Akin kanssa. No niin, nyt ollaan Pirtan kanssa täällä tallilla. Ja poikien kanssa. Täällä on hyvä meininki. Me mennään kohta Pirtan kanssa siivoamaan tonne sisälle talli. Kivaa.